Hei! Nyt seuraavaksi olisi vuorossa grafiikan lisääminen tuonne taustaan. Ja ajattelin lisätä sinne logon käyttämällä näitä muotoja ja muita objekteja, mitä tässä PowerPointissa on. Ja siirryn sinne perustyylinäkymään, eli valintanauhasta välilehti näytä ja sieltä dian perustyyli. Ja laitan aktiiviseksi täältä tämän ylimmäisen dian numero 1. Ja nyt ollaan tekemään jonkinlaista logoa tähän. Samalla tulee vähän käytyä näitä piirto-ominaisuuksia läpi. Menen tänne välilehdelle lisää ja lisään sellaisen logo-homman, johon vähän tulee kirjaimia, niin käytän täältä tällaista Word Art-objektia. Ja valitsen täältä nyt jonkinlaisen. Otan vaikka tuosta tuollaisen. Ja kirjoitan tähän tekstin. Vaikka noin. Ja sitten lisään tähän vähän taustaa. Yhdistän tähän toisen objektin. Otan täältä muodoista. Mulla on nyt aktiivisena täältä piirtotyökalut valintalehti, jossa on tämä muotoile. Ja täältä löytyy näitä lisää muotoja. Jos ei ole tätä piirtotyökalu välilehteä täällä aktiivisena, niin silloin nämä löytyy myös tuolta lisää välilehdeltä. Eli jos mulla on tämä aktiivisena, niin se vaikuttaa siihen, että täällä löytyy tämä piirtotyökalut. Jos mikään objekti ei ole aktiivisena, niin silloin niitä ei löydy. Ja silloin tuommoisen muodon lisään täältä lisää välilehdeltä. Täällä on tämmöinen kuvat-ryhmä. Ja täältä löytyy, että muodot. Täällä on erilaisia muotoja. Ja valitsen täältä vaikka tuollaisen ihan ympyrän. Eli se on täällä nimeltään toi ellipsi. Klikkaan sitä ja mä haluan täysin pyöreän ympyrän, niin silloin mä laitan Shift eli vaihtonäppäimen pohjaan ja piirrän tällaisen ympyrän. Vaikka tuollaisen. Ja tämä kuuluisi nyt ton äskeisen tekstiobjektin taakse. Mä hiiren kakkosella napsautan tuosta ja annan täältä komennon, että siirrä taaksepäin. Silloin se menee yhden pykälän näissä kaikissa objekteissa taaksepäin. Ja nyt mulla näkyy tämä teksti tässä. Ja muutan vähän tämän ympyrän väriä, napsautin sen aktiiviseksi ja katson täältä. Täällä on tällaisia piirtotyökaluissa muotoille välilehdellä tämmöisiä valmiita värivaihtoehtoja ja niistä sitten otan sopivimman. Vaikka tuosta. Nyt tämä näyttäisi ihan hyvältä. Ja nyt vielä teen muutamia asetteluita. Varmistan, että tämä tekstiosa on tässä ympyrän keskellä. Niin valitsen nämä molemmat objektit aktiiviseksi, eli ympyrän ja tuon Word Art-objektin. Ja laitan Shift-näppäimen pohjaan. Napsautan nyt tekstiä. Nyt molemmat objektit on aktiivisena. Ja täältä piirtotyökaluista löytyy tällainen järjestä ryhmä, jossa on kohta tasaa. Täältä napsautan tuolta tasaa keskikohdat pystysuunnassa ja sitten vielä tasaa keskikohdat vaakasuunnassa. Ja nämä molemmat on nyt aktiivisena ja teen näistä
yhtenäisen ryhmän. Helpompi liikutella. Nyt tämä on yhtenäinen ryhmä. Tässä on kuitenkin se ominaisuus, että jos mä lähden tätä pienentämään, niin toi teksti ei siinä pienenny mukana. Eli mun täytyy nyt miettiä, että minkä kokoisen mä haluan tästä ja sitten muotoilen ton tekstin tuohon uudestaan. Mulla on tarkoitus tämä logo sijoittaa tänne osaan, tuohon noin, niin tässä vähän katson, että saan semmoisen, mikä mua miellyttää. Ja huomaatte, että kun muutan kokoa, niin tämä muoto muuttuu. Mutta kun laitan Shift-näppäimen pohjaan, niin silloin tulee täysin ympyrä. Ja klikkaan tätä tekstiosaa ja siitä vielä tarkemmin tuossa kehyksen reunaviivan päällä. Ja saan nyt tuon tekstiosan valittua ja käyn vähän muuttamassa tätä fonttikokoa. Menen tänne aloitusvälilehdelle ja otan täältä fonttiryhmästä tällaisen kuin pienenä fonttikokoa. Sitten vähän pienennän ja katso, että milloin se olisi sopiva. Vaikka tuossa. Mun pitää nyt sitten katsoa, että nämä teksti ja ympyrä tulee tasattua sitten pysty- ja vaakasuunnassa. Tein sen tuossa jo aiemmin, mutta kun nyt muutin tuota fonttikokoa, niin pitää tehdä se uudestaan. Ja ennen kuin mä sen pystyn tekemään, niin mun täytyy purkaa tämä ryhmä. Olin tehnyt tästä ryhmän, mutta nyt mä puran tämän ryhmittelyn. Ja nyt sitten teen nämä tasaukset. Eli tasan keskikohdat pystysuunnassa ja tasan keskikohdat vaakasuunnassa. Nyt tuo olisi ok ja nyt ryhmitän tämän uudestaan. Sijoitan tosiaan tämän haluamani kohtaan. Tuossa nyt näkyy vähän tuota keskikohtaa, että se on ton dian otsikon kanssa samassa kohdassa. Ja jos haluan varmistaa, että tämä aina tulee tekstin taakse, niin mun kannattaa antaa tälle sitten komento, että vie taaksepäin hiiren kakkosella tai myös täälläkin on painike. Täällä on siirrä taaksepäin, mutta kun avaa tämän valikon, niin täältä tulee vie taakse. Nyt jos sattuu, että siihen tekstiä tulee päälle, niin se varmasti tulee ton logon päälle. Nyt mun täytyy vähän muokkailla tätä ja en halua, että tämä otsikkoteksti tulee tuohon logon päälle, niin mä klikkaan tätä otsikkopaikkamerkkiä ja vähän muutan tämän alkamiskohtaa tuosta noin. Niin nyt nuo sijoittuu hyvin. Sitten jos haluaa, että otsikko ja tekstikin täällä menee niin kuin samassa linjassa, niin täältä voi muuttaa myös tätä kohtaa. No pienet punaiset apuviivat vähän auttaa tuossa sijoittelussa. Nyt mä oon tehnyt nämä muutokset tänne niin sanottuun ylimmäisen dian, päädiaan, ja nyt mun kannattaa käydä katsomassa, että meneekö tämä hyvin myös näissä muissa rakenteissa. Tässä oli otsikkodia, ja tässä voi sitten ajatella, että laittaako tämän logon johonkin muuhun kohtaan vai näkyykö se tässä ollenkaan. Jos mä haluan nyt, että tässä otsikkodiassa tämä logo ei näy, tai että mä haluan sen vaikka johonkin suurempana, niin mun täytyy se piilottaa tästä. Eli täällä perustyylidian välilehdellä löytyy taustakohdasta tämmöinen kohta kuin piilota taustan grafiikka. Sitä ei pysty tästä poistamaan. Eli koska se on muokattu ja tehty vain tänne ylimpään, niin siellä vain pystyy sitä muokkaamaan. Eli tästä täytyy piilottaa tämä grafiikka. Ja nyt mä voisin tehdä tähän toisella tavalla se. No tarkistan kuitenkin näitä muitakin, että nämä menee ihan ok. Ja
täällä esimerkiksi voisin ajatella, että haluaisin vähän tästä muuttaa tätä leveyttä, niin muutan sen tuosta ja katsotaan täältä. Täälläkin vähän tulee päällekkäisyyksiä, niin muutan näitä tuosta. Ja vielä tuokin tuosta välistä. Eli tähän tyyliin. Täällä on hyvin erilaisia näitä rakenteita. Ja nämä kaikki kannattaa käydä läpi tähän tyyliin. Ja tästä vielä voisi laittaa tuon, että se ei mene tuohon päälle. Näin. Nyt toi grafiikkaosio on valmis. Tännehän pystyy laittamaan myös muunlaistakin grafiikkaa, jos haluaa laittaa tänne jotain värillistä palkkia reunaan, tai paljon käytetään täällä dian alaosassa jotain eri väriä, niin sen voi toteuttaa täältä näillä muodoilla. Lisää välilehdeltä ja muodot löytyy vaikka suorakulmio, jolla voi piirtää tänne halutessaan palkin. Tämä olisi nyt valmis. Siirryn tuonne perustyylidia välilehdelle ja täältä nyt suljen tämän perustyylinäkymän. Nyt kun mulla tuli näkyviin tämä otsikko, tästä mä olin poistanut sen logon, mutta jos mä vaihan tähän vaikka rakenteen, että otan tämän otsikko sisältö, niin täällä näkyy tämä logo. Ja se on tänne aseteltu niin, että sitä ei tästä voi poistaa. Eikä sitä pysty muokkaamaan. Mutta jos sen välttämättä haluaa, niin sen voi kyllä piilottaa täältä, jos menee tänne rakenne välilehdelle ja siirtyy täältä ihan oikeaan reunaan. Täällä on muotoile taustaa, niin täällä on tällainen kohta kuin piilota taustakuvat, niin silloin sen saa tästä yksittäisestä diasta pois. Annan sen siinä nyt kuitenkin näkyä.